kausi 2005 käynnistyy. Formula 1. Australian Grand Prix. Maaliskuun ensimmäisenä viikonloppuna. Haluatko kokea suomalaisen hiihtourheilun historiaa? Näe kaikkien aikojen maailmancup-finaali paikan päällä Lenzerheidessa ja kannusta suomalaiset MM-sankarit voittoon. Osallistu kilpailuun Maikkarin netissä ja lähde ystäväsi kanssa hurraamaan, kun Tanja vastaanottaa tavoitellun maailmancupin voittajan kristallipallon. Matkan sinulle tarjoaa MTV3 ja Nordea. Osallistu Maikkarin netissä. Alppihiihto. Suomalaista elämää. Niin, sitä ihan vaan soittelin tässä, että mikä se meteli on siellä? Me tässä vähän Petun kanssa laitellaan kotia kuntoon. Siis sinä imuroit. Höp, höp, höp. Kuule, älä nyt. Kuuntele vaikka. Hetkinen. Kuule, rakkaani, musta tuntuu, että täällä alkaa olla jo niin siistiä, että voitais vaikka ruveta syömään niin heti, kun sä tuut. Koska me syödään sitä. Oikein hyvä. Kelloksin hauskaa uutuutta. Täynnä riisiä, kauraa ja maissia sekä 8% ravintokuitua. Rice Krispies Multigrain. Reippaille, kasvaville lapsille. Suosittu keskustelulinja 0700 118 118. Läkerol Dents. Suomalainen ksylitolipastilli. Ihmeen hyvää hampaille. Nyt uusi raikas maku. Fruity Mint Aloe Vera. Uusi Ariel Sensitive Color. Hellävarainen, paitsi tahroille. Miksi maksaa puheluista liikaa? Nyt uuden Kolumbus-liittymän avaajalle 100 eurolla puheaikaa. Tilaa Kolumbus numerosta 0800 464 000. 123. Suomen suurin kohtauspaikka miehille ja naisille numerossa 0700 12123.